Jukka Toijala, suomalaisen MM-voittotilin eilen. Puolella voitolla Ukraina vastaan. Mitäs joukkue on sen pelin jälkeen palautunut ja peliä käsitellyt? No, tietysti meillä on tänään kaksi harjoitusta. Tämä ensimmäinen aamupäiväharjoitus oli tällainen palauttava harjoitus, jossa osa oli punttisali, osa uimassa ja osa tässä salissa. Ja sitä kautta niin kuin fyysinen palautuminen on lähtenyt liikkeelle. Ei tässä mitään. Tämä on tiivistahtinen rupeama. Nyt on pieni paikka reenata ja ottaa happea tilalla. Harjoitellaan Dominikaanista vastaan ja huomenna mennään taas kova. Ja mitäkäs valmentaja näkee sieltä kentän laidalta nämä fanit, jotka on pitänyt oikein kunnon mökkällä viimeisessä kahdessa pelissä? No kyllä ne näkyy ja kuuluu ja kyllä se niin kuin tuntuu tuolla sielussa asti se positiivinen energia, minkä he meille tuo pelaajille. On ilo niin kuin olla osa tätä toimintaa. Upeata kerta kaikkiaan. Ei oikein sanoja kuvaamaan, että kuinka hieno juttu se on. Kiitos vaan kaikille. Ja penkilläkin oli tosi iso ero niin kentällä kuin penkipuolellakin siihen, miten pelaajat ja valmentajat reagoi USA-pelin ja Ukraina-pelin aikana. Eilen siellä oli sitä tuttua hyppimistä ylös ja oikein kunnon tuuletteluja. No joo, kyllä fiilis oli totta kai niin kuin katossa, ja kun onnistumisia tulee, niin se ruokkii kaikkien itsetuntoa. Ja kyllähän tämä on tiivis yhteisö, jossa osataan ihan aidosti iloita toisten onnistumisista, ja kyllä se näkyykin, ja niin sen pitääkin näkyä. Ja minkälaisella aseella sitä huomenna illalla Dominikaanin tasavalta kaadetaan? No kyllä meidän pitää, se on hieman erilainen vastustaja taas, ja meidän pitää pärjätä niin sanotusti tuossa kaaripuolustuksessa, meidän pitää pärjätä, kun he hyökkää kovasti kohti koria, niin jalan pitää olla tuore ja pärjätä siinä, ja hyökkäyspäässä pitää saada palloa edelleenkin liikutettua, niin kyllä me silloin ollaan aika hyviä. Siellä on tietysti Garcia on aika hyvä kolmospisteen linko, sehän tällä hetkellä näyttää olevankin tässä turnauksessa. No kyllähän on niin kuin yksi merkitty pelaaja huomenna, mutta se ei ole pelkästään Garcia joukku, että siellä on taitavia yksilöitä niin kuin sanoin, ja niitä yksilöitä vastaan meidän pitää pärjätä.